No niin, tervetuloa taas tänne mun videojen pariin jälleen kerran. Hyvää sunnuntaita vaan kaikille, ja tällä kertaa me jatketaan pelaamista White Knightissa. Ja ei kai siinä mitään muuta, jatketaan siihen mihin viimeksi jäätiin. Joo, nyt lähdetään sitten taas vähän hunttaamaan morsoja ja yritetään päästä vähän eteenpäin tässä jos menee. Remembering. Okei, elikkä me jäätiin tänne, jossa meillä on enää tukittuja kaappeja. Täältä pystyy laittamaan valot pois ja päälle. Ja meillä oli taskulamppu. Ei kai siinä melkein mitään muuta. Jatketaan nyt tästä. Mä en muista mitä me ollaan tutkittu ja mitä ei, mutta nää me ollaan ainakin tutkittu. Tossa ei oo mitään, ei. Patruunoita. Sielläkin jotain shittia. Okei. Okay. Tuolta me ei löydetä enempää siis varmaan mitään. Tutkitaan vielä tää varasto. Nää epäilyttää, on oudon värisiä. Ahaa. Light bull. Ei. Siellä se on sellainen kaveri. Give me that. Bokseja. Joo. Katsotaas nytte. Neljä. No, katsotaan nyt tossa 5-6 sitten. Katsotaan jo siinä. Mä katsoin vaan ton kellon tosta, että miten me sitten jatketaan. Eli päästään seuraavaan huoneeseen. Valot päälle. Lights on. And party rock. Eiku mitä? Espattereita. Tästäkin tulee battereita. Ei tuolla. Olisikö meillä testä miten? Ei mitään, se oli vaan sellainen huone missä ei battereita. Doctors B. Ihme Doctors Patrick B. Oh shit. Lights on. Lights on. Battereita pii. Kiitos. Ei, tää epäilyttä. Nothing. Ei sielläkään mitään. Tänään observation room. Niin mä aina unohan laittaa. Mikä siellä oikein? Aa, toi siis muristuu. Mitenköhän sillä on oikein? No niitä on joka puolella täällä. Ne ei vaan ikinä sitten tota... Ne ei vaan ikinä tota... Mitenkään niinku hyökkää kimppuu. Patient progress report. Tukitaan avi varmuuden vuoksi. While an abnormal personality has undecided the causes for now, she acts like a completely normal person with a strong mind. She, onks tää niinku joku nice monster? I asked her if she knew Dr. S. She told me that she even knows her room's password. I asked what it was, and she told me the last digit of the password is half of the second digit. The digit of password is 2, password is 40. Then she whispered that the second I asked how she knew this much, and she told me. No, mutta pitää siis löytää noita numeroita. I'm afraid this personality I was trying to examine was already triggered when I started to ask questions. Is this Sophia's act? Last digit of the password is half of the second digit. The second digit is equal to number of wash. Elikkä se on niinku puolet, half of the second digit. Yksi. Kaksi, yksi, jotain.
Second ticket is equal the number of wash passings in the restrooms. Damn, oikeesti. Pitää vielä säikytellä. Ihan... The second thing is equal number of wash passing in the restroom. Ette sitten yritäkään mitään. Lamppu ärsyttävä. Voisi lopettaa oikeesti tämän homman, et... Laita tosta kiinni. Restrooms. Tuonne alas mä en vielä halua mennä, enkä ylöskään, koska sinne ei pääse. No, mennään rohkeasti alakertaan. Ho! Mikä? Meetkös pois? Mikä sä oot? Meetkös pois? Pelle pois. Pitääks oikeesti? Se... Mitä vitsiä? Vitsi oikeesti, ihan kuin se tous. Ei niinku. Mitä mun pitäis löytää? Restroom. Tutkitaan kyllä nää loput paikat täältä. Mitä täällä olisi? What we got here? Taas tällaisia erilaisia lamppuja. Erilaisuuksien lamppuja. Me loppuu tästäkin flashlightista aina aika nopeasti toi homma, että... Ei viitti ihan mitenkään hirveästi käyttää sitä. Teddy kit. Uusi lamppu, yes. Nää on siis niinku, ne on niinku... Okei, nyt ratkaista the last digit. Se on niinku... 2, 1. Käy vielä kattoo nää täältä. Aivan varmuuden vuoksi. Et onko meillä jäänyt jotain täältä löytämättä tai jotain tällaista. Taas on TV. I don't like TVs. Epäilyttävää. Miksi kaapit ovat lukossa? Nyt oikein epäilyttää maisikana. Mitä niinku? Today room.
Aa, no niin. Stefano löytyi. TV:t on ärsyttäviä. Suojataan se, ettei kukaan vaan kato sieltä. Mitä meidän pitää löydää? Nyt kyllä vielä mennään sinne. Ahaa, enpä taisin tajuta ehkä jotain. Odotetaan tämä. Ei se nyt pidä mennä, mä tiiäs. The second digit is equal to the number of wash machines in restroom. Restrooms. Mä pidän näistä restroomeista oikeastaan yhtään. Toilet paper. Vessan rulla. Mitä niinku? She doesn't know this, but I know it's a 4-digit. Last digit of the password is half of the second. Pitäisikö meidän ottaa joku tuoli tai tällainen ja rikkoa noin jutut tosta? Nyt on sellainen mielikuva, että pitää tehdä jotain tälleen. Otetaan vaikka sinut. Tuoli. And let's go. Ei. No. Tiedän mitä me... Tyhmää douhua. Tässä tarvii käyttää vähän enemmän aivoja tässä omassa. 3, 2, doesn't know this, but I know it's a 4-digit. Eikä kakkonen on niinku neljäs. The third digit of the password is gone. Password is 4-digit. Ootas. Last digit of the password is hall. Of the second. Olisiko se 3? 3. Kaksi. 3, 2, 1, 2, 3, 4. Missä se näkyisi. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 1, 4. She doesn't know it, but I know it's a 4-digit. 4, 2, 3, 1. And open. Miksi sinä et halua avautua? Pensil. Täällä ei ole mitään vihjeitä eikä mitään muuta, mistä ne voitais tietää mitä. Mitä meidän pitäisi tehdä?
Se on muuten kadonnut se monsteri. Ei. Aina se seuraa mua. Why you are following me? Mä en pidä tästä enää pelistä yhtään, kun kaikki seuraa. Everyone is following me. Mutta joo, mä en keksi tästä mitään muuta tässä jaksossa enää, me jätetään tää jakso tähän hautumaan, ja mä voisin katsoa netistä helppiä, miten tuosta kohdasta selvitään. Mä en katso sitä mitään muuta, mutta katsotaan nyt miten tossa vielä, jos mä katsoisin, että löytäisimme siitä jotain ratkaisua. Ja sitten kommentteihinkin saa laittaa ratkaisu, elikkä. Jos te haluttais nähdä Amnesiaa tosi nopeasti, niin painakaa like-nappula ja sitten subatkaa uudet ja kommentoikaa myös jotain kivaa. Mutta se like on se tärkeä ja subscribe. Joo, mä olin FinFutsu ja jälleen kerran pelattiin Amnesiaa ja eiköhän me sitten huomentaa subata jotain lisää. Se on enää viikko koulu. Se on moro.